Ja puhtaana pystykamppailuna tänään KY Superfight ammattilaissäännön käyttävä ottelu. Ja tänään kehäkuvaina alatarjohtelussa toimii Martai ja Jon. Martai on Soto Euro-organisaatin presidentti ja tämän hetken rankattuna Euroopassa ykköseksi ja maailmallista kolmeen. Ja pientä puheita illan ensimmäisen otteluun, joka käydään siis sarjassa alle 76 kiloa. Eli ensimmäinen ottelu käsivaivassa on peruttu loukkaantumisten vuoksi. Joten toiseen otteluun käsivaivassa, eli sarjalla 76 kiloa, jossa sinisen kulmaukseen Hilti Hanko, Mikael Heinonen! Uudestaan. Rohkeammin vaan nyt sinne. Ja hyvä!
Kädet ensin palautuu. Ei oo hätää, ei oo hätää. Vielä 3 sekkaa. Joo, ei mitään, nyt lyö käsillä. Käsillä vaan, vastaa. Nyt lyö. Suorituksia vaan! Mikko airiätit. Ei kun kunnolla, vie maa. Mikko, anna eteenpäin. Vart 15 sekuntia. Koita maahan vietä, kuuntele. Se on myöhäistä. Nyt eteenpäin ja nyt lyöt, oikeesti. Hyvä ja vielä, hyvä aika. Ja vielä vielä taukoa. Ottelussa sen säännöllä taukseen tuomareina toimiva Hanoka Henri Fritz. Se ei oikeesti satu, kun se on varmaan huomesta. Ja Turussa Tomi Simonen. Ja koko tapahtuman lääkärinä toimii se Poletti. Katsotko sen roskiksen sieltä? Leuka alas, kädet ylös, nyt etutaka. Hyvä! Uudestaan vaan! Sama juttu uudestaan! Nyt lyöt sitä oikeesti lyhyen. Mikko, etutaka taas. Etutaka. Kuuntele, takakäsi ylitse sieltä nyt. Ei oo mitään hätää noitten kanssa. Takajalka. Hyvä! Uudestaan sama. Hyvä! Takakäsi Mikko, älä sä etukänänä sodusti. Uudestaan! Etukäsi perään, takakäsi. Suora koukku. Uudestaan lyö oikein koukku. Leukaa alas. Nyt sun pitää tehdä enemmän töitä. Pohoa välillä! Ja alas. Alas. Pari lyöntiä. Ihan tosissaan. Pohoa välillä! Takajalka. Nyt eteenpäin ja ne lyöni. Nyt pitää tehdä töitä. Lyöntiä. Takajalka. Hyvä. Nyt lyö uudestaan päälle nyt vaan. Kolme sekkaa. Mikko, nyt töitä 30 sekkaa jäljellä. 20 sekkaa. Nyt teet töitä niin paljon. Takakäsi. Ja tehdään johtelussa matematiikkaa pisteitä
ottelun voittaja. Voitin tuomarin laittaa se tasoinen, eli Komeanin 1-0. Tampereen kamppailuurheilija Mikko Lähti. Sami Markkanen.
sinisen kumoukseen. On vuoron Brasilian Hannu Heikkinen. Voittaja Tampereen kamppailuilla Henri Vaittinen.
Ja,
näitä rauhassa. Toiseen suuntaan, Siokyyn. Liikuta keskemmälle paikassa, voit kääntää. Kaikki mureesviippiä. Ei minuut vaan! Niinpä vaan. Hyvä, ja sitten meidän... Hyvä, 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 hy
jalka ylittää ja juokse tähän suuntaan, se jalka lähtee. Vedä vaan. Tule nyt! 20 sekkaa aikaa, älä jätä sitä jalkaa sinne. Nyt tähän suuntaan. Gracias.
Kimmo! Sieltä lähdet aivan niitä käsiin. Mutta ylös sieltä vaan.
Viippaa voi yrittää. Hyvä, toi. Siitä jalasta. Thank you.
sarjaa. Anna ne painaa. Hei! Maaranen, muista millä lähettää! Ei mitään, noin samalla! Jälläkin jalat tekemättä! Käsi alle, nyt on odottaa sitten! Jälläkin taakse, Magne, pidä alas! Pidä jalalla alas! Pidä hänet sitten taakse! Pidä jalalla! Janne! Janne, oikea jalka! Nyt on hiljaa! Janne, oikea jalka! Oikea jalka, soukkaa, oikea jalka! Janne, oikea, sinne just ja vedä! Hyvä! Kädet levälleen nyt ja siirry Sainiin uudestaan. Siirry Sainiin siitä. Anna happea, vedä Vasen käsi oikeeseen hauikseen. Tuo käsi, tuo käsi. Kuuntele! Älä puristaa sua, älä se puristaa sua. Käsi niskan alle, hyvä, ja sit haistata. Hai nippuun tapaan. Se kättä. Uudestaan. Paina oikealla kädellä kyynärpäästä. Väärään suuntaan. Käsi pois päästä! Aivaa! Paino kunnolla, hyvä, ja nyt väännä! Hyvä, nyt päällä vaan! Käännä vaan! Nyt päällä te käde! Maanonen hän triangeli kiinni. Jalat kiinni, Janne! Vie pitemmälle! Käännä vaan, Janne, jalat kiinni! Siirry Sainiin. Älä tulista päätä saa. Sainiin vaan.
Kohta mennyt. Nyt on aika. Haikkaan sitä kättä, sitä vasemmalla kädellä sitä... Laita painoa hartialle ja leualle. Kolvia sääri vatsalle. Laita painoa leualle. Olkapää alas. Olkapää alas. Janne, nyt pitää tehdä töitä tai teet nostetaan ylös sieltä. Siitä polvi niitä. Haista kättä vaan. Haista kättä. Nyt triangeli kiinni jaloilla. Hai vaan. Hyvä, ja nyt. Jos sä saat vasen oikeeta jalkaa, se vasemmalla. Käännä vaan, kuuntele vaan. Nyt on kato 20 sekuntia. Älä vaan, nyt korista jalat yhteen, Janne. Istu maailmanpaa. Nyt takaisin sivuun. Takas sivuun nytte! Jalka ylittessä, takas sivuun! Hyvä ja haista kättä vaan! Nyt polvi heti rintalle! Janne, nyt taas saa saidin! Aivan saidin sen! Liikkeelle vaan se puhkeen täydellä säilin! Thank you.
vastustajaksi punaiseen kotikulmaan Tampereen juttukoulua edustaen Sabri Sörklingin hallitseva Euroopan-mestari Teemu Lauri. Thank you.
kohtaan. Pois. Ja tämän jälkeen ottelu saadaan myös pisteen laskemaan. Eli suorituksen tuossa pääsee kaadinoihin vauhtiin ynnä muuseen mukaan. Elikkä nyt peli tarkentuu. No niin. Thank you.
Hyvä. Näkyy ne pisteet jos. Painu vaan, kierrä. Tuu sitten molemmilla jaloilla. Juottanut 1-0. No niin. Ja nippuu ja kierrä vaan. Jalat nippuu ja kierrä vaan. Minuutti mennyt. Käsivalvonta poiketen, positiivinen uutinen, koska ensimmäinen ottelu se,
sarjassa on peruutunut. On käsiohjelmasta poikkeen tosiaan yksi ottelu B-säännöllä lisääntynyt, eli ottelumäärä pysyy samana. Ottelu numero 12 ja 13 K1 ottelu. Näiden ottelujen väliin tulee yksi B-ottelu sarjassa alle 83 kiloa. Mutta nyt sarja on alle 70 kiloa. Ja sinisen kulmaukseen. Suutmarkin nappeenranta edustaen 4-2 ottelun rekordilla Jarkko Latomäki. Lähtee pois. Ei lähde.
Käsi suoraks vaan jää. Pidä kiinni, se jalat yhteen. Kunnon triatti kiinni. Vedä vaan! Tulee! Pyörät, kasvokkaan pois sieltä välistä. Niin, jalka! Hyvä! Tiukasti vaan, räplätti kädet, ei siinä mitään hätää ole. Hyvä.
Pistä polviseen käden päälle. Koko ajan liikkeellä liikkeeseen. Koko Ville. Silloin kun äijä lyö, niin käy nyt sitä, että lähdet pois sieltä. Kyllä, pitää sitä. Käy nyt polville ja hänet. Tykkönen vaan sivuun. Räppäät käsiä. Lyönti paikkaa. Liiku. Aina kun käy siirtoon, niin liiku. Mua taistelee. Mitä mauhteja? Nosta ylös ja paistu päältä. Ei siellä ole hätää, vaan räplätti kädet, ei saa lyödä. Just! Oi, just! Räplää ne kädet! Uuden joo! Käsin ammaa. Just! Ja aina hyvä. Lantti on ympäri, kun nousee ylös ja koittaa lämmätä seuraavaksi. Räplää ne käsin koko ajan! Heitä vaan! Sitten räplätään heti käsin ja lähden hakemaan noilla! Lähde hakemaan vaan näitä. Kaksi ja puoli jäljellä. Räplää nyt käsi. Aina kun kädet liikkuu, niin ota niitä. Tauluun vaan lyön. Liikun liikon. Hyvä. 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 Sä kräplät vaan käsiä, Tomppa. Kroppa kestää lyöntiä kyllä. Just tolle oma peli vaan. Kräplää vaan niitä käsiä. Hyvä, nyt päätä vaan kanveesi. Olkapää. Joo, joo, sieltä vaan. Tää kulut on liikaa, voi vaan sidotte kädet vaan. Sidotte vaan. Hyvä, saa oikealla. Hyvä, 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 h
Thank you.
Aja ääniin Finnfighter syy Turkuun Ville Honkala! Toinen käsi kanssa, vasen käsi kanssa alle, hyvä!
Legaan, minä tuon. Ja sit kädet yhteen. Minä tuon. Nosta vähän kyynärät paikka, se nousee kädet yhteen. Thank you.
kokouksen jälleen kerran antanut Latvijoholan Vincent Latoel. Ja siihen kulmaukseen B-Fightersin tuntua edustaen Aki Virko. Enemmän lyöntejä vaan.
kolmaa. Käänny itä ulospäin. Käännä. Käännä tänne päin. Hyvä. Ja nyt sitten, nyt vaan vartalo. Vartalo, kun mitä vaan. Jalka taakse, vet mattoa. Hän on jalka taakse, vet mattoa. Maassa aski vai laita kättä. Vet mattoa, mattoa. Se pistää oman jalkansa, niin painat mattoa sen. Ja Harri kyynärpää yrittää tehdä kyllä. Paina Aki naamasta pois, paina naamasta pois. Nyt. Nyt vie mattoa, usko nytte. Jalat maassa Aki kohta. Vet mattoa. Ja nyt jalka taakse. Uudestaan vaan. Janne, uudestaan, käydä keskemmälle se. Ja sitten nyt jalka, nyt väännä. Taas! Hyppö, Markku. Puoli minuuttia. Jalka taakse, nyt väännä. Sitten viedä mattoa, Janne. Käsi onki sinne kainalle. Janne, vie mattoa. Sä pitäis tehdä niin vähän aikaa. Nyt paina alas, alle vaan. Nyt lähde viemään. Käännä, kaada. Hyvä! Kylkeen päähän. Hyvä! Kylkeen päähän, Janne!
nyrkkeen päähän. Jos laittaa ne kädet sinne alas, lyö päähän. Vasemmalla päähän nyt. Mikko Brumman!
odotettuun K1 Superfight ammattilaissäännön käytävän otteluun, joka siis käydään 5x3 minuuttisena ja 1,5 minuutin erätauluilla, jos suoja suoja. Ja sinisen kulmaukseen voi kannata Tampereen vaaleja edustajana. Tampereen kamppailu-urheilijoiden 29 kiloa punnituksessa painanut Marko Vuori! Thank you.
Paino! Ei, jalapuuttu sattuu. Hyvä! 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 Anna mennä! Anna mennä! Anna mennä!
Marko! Etujalka työntöä. Jäädä työntöä. Oi! Kädet ylös! Just sinne niin! Joka työ! Joka työ!
suoraan. Jarkko! Kädet ylös! Kädet ylös! Alas! Thank you.
saadaan. Pahkiakosken Herakles, Jussi Ironman Jokinen. Oikealla polvella. Kunnon polvella. Vaikka antaa katsomme siitä, jos on niin jo.